Tervehdys. Vähän aikaa sitten pidin muutamalle miehelle semmoisen saarnaa sanaa seminaarin, jossa käsiteltiin kutsua saarnaamiseen ja miten saarnata, miten Kristus saarnasi, miten käyttää esimerkkejä ja miten valmistaa saarna ja kaikkea siihen liittyvää. Ja ajattelin, että tahtoisin jotain näistä asioista myös ladata julkiseksi ja ladata tänne YouTubeen tiedostaen, että kohderyhmä voi olla varsin pieni, mutta samaan aikaan uskon, että jokainen voi hyötyä tästä seurakunnassa, koska on hyvä tietää, jokaisen kristityn tulisi tietää, mistä on kyse saarnaamisessa ja kuinka tärkeää se on ja kuinka, mitä meidän tulisi odottaa niiltä, jotka saarnaavat. Ja tässä valmistelen tällä viikolla saarnaa Markuksen evankeliumin ensimmäisen luvun lopusta, jossa oli varsin puhuttelevat jakeet. Siellä jakeessa 38 Jeesus sanoi, menkäämme muualle läheisiin kyliin, että minä sielläkin saarnaisin, sillä sitä varten minä olen tullut. Eli Jeesus sanoo, hän on tullut saarnaamaan. Steve Lawson on sanonut, Jumalalla on yksi poika, ja hän teki hänestä saarnaajan. Jeesus valitsi 12 miestä, ja hän teki heistä saarnaajia. Kun me katsomme uskon puhdistusta, suurinta herätystä maailman historiassa, sen keskipisteessä, kaikki syy sille, minkä takia Jumala käytti sitä, ja se, miten hän käytti sitä, oli juuri sanan saarnaamisen kautta. Ja sen tähden uskon, että jos me tahdomme seurakuntana edes ajatella tai tahdomme edes toivoa, että Jumala antaisi herätyksen näihin pimeihin aikoihin, meidän täytyy palata sanaan. Meidän täytyy ymmärtää, että Jumalan sanan saarnaaminen on keskipisteessä. Koska se on se, missä Jumalan kunnia ja kirkkaus ja kunnia tulee esille ja jonka kautta hänen seurakuntansa kasvaa. Ja kaikki muu on toissijaista, vaikka tärkeää ja välttämätöntä, mitä Jumalan palveluksessa tapahtuu. On vain yksi keskeinen asia Jumalan palveluksessa ja se on se, kun Jumala itse oman sanansa kautta pyhässä hengessä ihmiskappaleen, ihmisinstrumentin kautta tuo totuutensa meidän sydämiimme. Ja niin tahdon aloittaa tämän luennon tärkeällä kysymyksellä, saarnata vai eikö saarnata? Ehkä sinä olet miettinyt tätä kysymystä ja ajattelet, että kutsuuko Jumala sinua saarnaamaan? Ja se on äärimmäisen tärkeä kysymys miettiä. Ehkä jokaisen miehen tulisi kysyä itseltään, vaikka Jumala ei kutsuisi, niin tämä maa tarvitsee saarnaajia. Meillä on liian vähän, ei liian paljon uskollisia Jumalan sanan julistajia. Ja vaikkei sinusta tulisi pastori, sinun tulee silti julistaa sanaa perheellesi. Sinun tulee johtaa heitä tuntemaan sanaa. Ja Jumala voi käyttää sinua juuri siellä, missä olet, tuomaan sanan totuuden, jos vain tahdot antaa itsesi siihen käyttöön. Raamattu antaa meille tämmöisen, mikä näyttää paradoksilta koskien kutsua saarnaamiseen. Tietyssä mielessä Raamattu sanoo, että on äärimmäisen hyvä asia, jos tahdot tähän tehtävään, mutta toisaalta se ei muualla näytä oikein kannustavankaan siihen. Nämä kaksi Raamatun paikkaa on tietysti Jaakobin kirjeen luku 3 ja 1 ja ensimmäisen Timoteuskirjeen luvun 3 ja 1. On hyvä pyrkiä saarnaajaksi, mutta sitä ei kannusteta. Veljeni, älkööt aivan monet teistä pyrkikö opettajiksi, sillä te tiedätte, että me saamme sitä kovemman tuomion. Ja sitten tämä Timoteuskirjeen paikka. Varma on tämä sana.
jos joku pyrkii seurakunnan kaitsijan virkaan, niin hän haluaa jaloon toimeen. Ja nyt tietysti ehkä nousee kysymys, että puhutaanko tässä samassa asiassa. Jaakob puhuu opettamisesta, Paavali puhuu paimenen virasta. Mutta kyllä he puhuvat samasta asiasta, koska Uusi testamentti tuntee vain yhden ainoan viran seurakunnassa, johon sisältyy opettaminen, ja se on paimen. Ei ole olemassa saarnaajan virkaa paimenen viran rinnalla. Paimenet opettavat, ei jokin niin sanottu saarnaaja. Tietysti seurakunnissa opettavat myös ne, jotka eivät ole paimenia, mutta ne ovat niitä, jotka ovat matkalla kohti paimenuutta, jotka haluavat paimeniksi. Näin sen tulisi olla. Ja vastaus siihen, miten me nyt sitten sovitetaan nämä kaksi jaetta, on väitän seuraavanlainen. Vain niiden, joita Jumala henkensä kautta kutsuu, tulisi pyrkiä tähän toimeen. Ja jos Jumalan henki kutsuu, sinun tulee pyrkiä tähän toimeen. Ja kohta sitten käsitellään, onko tämä liian subjektiivista vai ei. Mutta huomataan nyt se, että näyttäisi siltä Paavalin tekstin pohjalta, että sinulla täytyy olla halu. Kreikan sana itse asiassa on lähempänä himoa tai jopa, niin kuin Albert Martin sanoo pastoraalisessa teologiassaan, pyhää pakkomiellettä. Mutta tämän halun täytyy olla pyhän hengen synnyttämä ja vaikuttama. Jos pyhä henki ei kutsu, tulee mies tekemään suuren synnin, sillä hän ottaa viran itsellensä. Ja roomalaiskirja luku 12 ja 3 sanoo, sillä sen armon kautta, mikä minulle on annettu, minä sanon teille jokaiselle, ettei tule ajatella itsestänsä enempää kuin ajatella sopii, vaan ajatella kohtuullisesti sen uskon määrän mukaan, minkä Jumala on kuitenkin kullekin antanut. Vaatimuksia täytyy olla ja täytyy voida ajatella itsestään kohtuullisesti. Esimerkiksi tietyssä mielessä minä voisin haluta olla nyt lentokoneen lentäjä. Se olisi tosi hieno asia. Voisin katsoa jonkun elokuvan, jonkun dokumentin, ja se voisi synnyttää minussa ylitse pääsemättömän äkkinäisen halun. Mutta olenko minä käynyt koulua siihen? Tiedänkö, mitä napit siellä lentokoneen ohjaamossa ovat? Entä jos tahtoisin lääkäriksi? Olisi niin hienoa pelastaa ihmiselämiä ja onnistua joissakin kirurgisissa leikkauksissa, mutta jos en tiedä edes, miten pitää leikkuu veistä kädessä, niin kuinka kamalaa olisikaan, jos heittäisin lääkärin viitan ylleni. Ja samoin vaatimuksia on oikeasti Jumalan sanan julistajille. Kyseessä on paljon vakavammasta asiasta kuin lääkärinä toimimisesta tai lentokoneen lentäjänä. Ja näitä tulee miettiä oikeasti. Mutta yleisesti ottaen pyhä henki antaa varsin selvän niin sanotun varmuuden, joka ei ole semmoinen ohitse menevä kiitävä, vaan se on pysyvä. Se on pysyvä halu, että hänet on kutsuttu julistamaan Jumalan sanaa. Niin, että jotkut on mennyt niin pitkälle kuin esimerkiksi Charles Spurgeon, että hän on sanonut, jos sinä voisit tehdä jotain muuta, niin tee jotain muuta. Käytännössä hän sanoo, sanan julistukseen kutsutaan vain ne, joihin Jumala on asettanut tietynlaisen ikeen. Ja he eivät voi ottaa sitä pois yltänsä. Itse en mene ihan niin pitkälle, mutta siinä on selkeä totuus. Totuuden elementti. Tämmöinen henkilö saa erityisen nälän, jota vastoinkäymiset ei sammuta. Tämän puuttuminen tietysti, että jos ei ole tämmöistä isoa ylitsepääsemätöntä halua, ei tarkoita sitä, etteikö miestä kutsuta toimimaan vanhimpana. Ja tämä on tärkeää, koska
Vanhemman tehtävä, vaikka heidän tulee opettaa, ei automaattisesti ole kutsu joka viikoittaiseen 2-3 saarnaan, vaan vanhemmistossa näemme Uudessa testamentissa on selkeä jakauma tehtävissä. Ja yleensä tätä jakaumaa kutsutaan siihen, että on opettava pastori ja sitten on hallitsevat pastorit. Ja perusteet siihen löytyy suoraan Raamatun tekstistä, jossa tämä erotus tehdään kieliopillisesti ja eksegeettisesti. Ensimmäinen Timoteuskirja luku 5 ja 17. Vanhimpia, eli okei, nyt on seurakunnan vanhimmat, jotka seurakuntaa hyvin hoitavat, hyvin hallitsevat. Eli koko vanhimmisto hoitaa seurakunnan hyvinvointia, niin kuin apostolien teot luku 20 sanoo, että pitäkää huoli Jumalan laumasta, jonka hän on hankkinut omalla verellään. Kaikki vanhemmat hallitsevat, he hoitavat yhdessä seurakuntaa, he ovat täysin tasa-arvoisia auktoriteetilta. Näitä vanhempia, teksti jatkaa, pidettäköön kahdenkertaisen kunnian ansainneina. Ja nyt tehdään sitten erotus tästä ryhmässä olevista henkilöistä, joilla on tietty toimintakapasiteetti. Varsinkin niitä vanhempia, jotka kyllä hallitsevat hyvin, mutta myös teksti sanoo, jotka sanassa ja opetuksessa työtä tekevät. Eli tässä viitataan selkeästi niin sanotusti tähän kokoaikaiseen paimeneen, joka on erotettu sanalle ja rukoukselle, koska se ei hyödytä mitään seurakuntaa, että on jonkinlainen viikoittainen saarnausrinki, että on vaikka 4 saarnaajaa seurakunnassa, ja näin yksinkertaisesti ei ole kellekään hyödyksi. Kukaan ei ole silloin oikeasti erotettu siihen tehtävään, ja se syvyys, johon se opetuksessa olevat voivat mennä, se kärsii. Seurakunta ei tarvitse 2 enempää, jotka opettavat säännöllisesti, ja ne, joilla ei ole sitä tarvetta ja halua, niin heidän tulee toimia hallitsevina vanhempina, joiden täytyy osata opettaa, jos tarve vaatii. Ja hehän opettavat jatkuvasti sielunhoitotilanteessa, kun he vierailevat, pitävät raamattupiirejä, jotain kotiryhmää ja näin poispäin. Äärimmäisen tärkeä ja välttämätön tehtävä. Mutta sitten taas ne, joilla on se Jumalan asettama ies julistamiseen, heidät pitää lähettää, heidän pitää mennä. He ovat valmiita istuttamaan uusia seurakuntia. Näin minä ymmärrän sen. Ensimmäinen Korintolaiskirja luku 9 ja 16 kuvaa tätä pakkoa, joka tällaisilla henkilöillä on. Ja 16. Sillä siitä, että julistan evankeliumia, ei minulla ole kerskaamista. Minun täytyy se tehdä. Voi minua, ellen evankeliumia julista. Sillä jos vapaasta tahdostani sitä teen, niin minulla on palkka. Mutta jos en tee sitä vapaasta tahdostani, niin on huoneenhaltijan toimi kuitenkin minulle uskottu. Mikä siis on minun palkkani? Se, että kun julistan evankeliumia, teen sen ilmaiseksi, niin etten käytä oikeutta, jonka evankeliumi minulle myöntää. Albert Martin sanoo kuitenkin sitten varsin viisaasti, että me käsittelemme nytten kristillisen kokemuksen teologiaa, joka tarkoittaa sitä, ettei kenestäkään opettajasta, ei minusta tai kenestäkään toisesta pidä antaa tässä asiassa niin sanotusti viimeistä sanaa. On normeja, joiden mukaan toimitaan, mutta on myös poikkeuksia. Mutta meidän täytyy nyt vähintään huomioida se, että jos aiot saarnaajaksi, Raamatun objektiivinen määräys on, että sinä tahdot sitä. Ei, että sinun vanhempasi tahtovat, ei, että sinun ystäväsi tahtovat, vaan että sinä tahdot sitä. Vaikka sitten se tahtominen olisi tullut jonkin herättelyn kautta tai pitkän kaavan kautta. Ja poikkeukset
kirkkohistoriassa mielestäni myös vahvistaa tämän säännön, mutta on hyvä katsoa näitä poikkeuksia, koska ne on myös hyvin rohkaisevia ja mielenkiintoisia. Kaksi skotlantilaista äärimmäisen merkittävää saarnaajaa, John Knox ja Alexander Henderson, Skotlannin kaksi merkittävintä hahmoa uskonpuhdistuksen ajalta ja sen jälkeen. John Knox, selkeästi Jumalan kutsuma pastoriksi, julistamaan sanaa. Hän oli niin kuin ukkonen, kun hän jylisi saarnapöntöstä. Ja jopa kuningatar pelkäsi häntä enemmän kuin suurta armeijajoukkoa. Hän ei kuitenkaan itse kaikesta tästä hyvin rohkeasta ja muusta julistamisesta. Hän ei itse aluksi halunnut tähän tehtävään. Hän ei halunnut siihen. Hän pelkäsi Jumalaa väärällä tavalla, kieltäytyen tämän kutsusta, kunnes sitten John Rowe saarnasi, ja tässä saarnassa hän katsoi sitten John Knoxiin päin ja varoitti häntä Jumalan kutsun kieltämisestä. Hän kääntyi ja julisti, veli, Jumalan nimessä minä velvoitan sinua olemaan torjumatta tätä pyhää elämän tehtävää. Jumalan kunnian, Kristuksen kuningaskunnan laajenemisen ja veljen rakentumisen tähden sinun tulee ottaa tämä julkinen virka ja kutsu saarnata niin kuin pyrkisit välttämään Jumalan tyytymättömyyden. Ja tähän vastauksena Knox juoksi ulos kirkosta ja kyyneleet silmissä ja näin poispäin. Mutta hän teki parannuksen ja hän tuli takaisin ja hän seurasi selkeästi sitä kutsua, joka hänen eteensä oltiin laitettu. Ja tämä selittää myös varmasti, miksi hän oli niin, hän ei pelännyt ihmistä saarnapöntössä, koska hän pelkäsi Jumalaa. Häntä ei kiinnostanut se, kuka seisoo tai istuu hänen edessään, kun hän julistaa. Hän tietää, Jumala katsoo. Ja jos hän jättää sanomatta totuuden, hän vastaa Jumalalle, ei ihmisen. Alexander Henderson, hän oli episkopaalinen teologi lähtökohtaisesti, ja hän oli pyrkinyt pastoriksi tämmöisen Leukarsin kylään Skotlannissa, semmoisen kyläkirkkoon. Ja tämän paikan ihmiset eivät sitten kuitenkaan halunneet häntä heidän pastoriksi. Eivätkä he halunnut piispoja eikä episkopaalista systeemiä. Joten kun Hendersonin ordinaation ajan piti tulla, nämä ihmiset lukitsi ovet, ettei he päässyt sisälle. Joten hänen täytyi mennä ikkunan kautta kiivetä ja ilmeisesti rikkoa tai jotenkin saada se auki, että he pystyivät jatkamaan, saattamaan tämän alkuperäisen ordinaation loppuun asti. Ja tällöin hän otti tietyllä tavalla viran itsellensä, kun hän vielä oli jopa kuollut synneissänsä. Hän ei ollut vielä kääntynyt synneistään, hän ei ollut vielä vanhurskautunut ja saanut rauhaa, objektiivista rauhaa Jumalan kanssa. Mutta hän tuli uskoon tämän jälkeen, kun hän kuuli Robert Brucen saarnaavan Johanneksen evankeliumin 10. luvun ensimmäisestä jakeesta. Totisesti, totisesti minä sanon teille, joka ei mene ovesta lammastarhaan, vaan nousee sinne muualta, se on varas ja ryöväri. Eli ajatelkaa, hän oli kiivennyt ja rikkonut ikkunan päästäkseen Jumalan lauman sisälle. Ja nyt tämä jae, jossa Jeesus kuvaa vääriä paimenia, se osuu hänen sydämeensä. Ja hän kääntyy ja hänestä tulee presbyteeriteologi, pastori. Ja häntä kutsuttiin pian tämän jälkeen John Knox. John Knoxin jälkeen Skotlannin kauneimmaksi ornamentiksi tai semmoiseksi helyksi. Ja tämän valossa on hyvä miettiä vääriä ymmärryksiä koskien kutsua saarnaamaan. On hyviä tapoja ja on huonoja tapoja. Ja
Muutamia tämmöisiä on seuraavat asiat. Vetoamukset yliluonnolliseen ilmoitukseen ja kutsuun. Vanha testamenttihan oli täynnä vääriä profeettoja, joita Jumala ei kutsunut. Jeremian kirja useasti toistaa tämän. Profeetat, joita minä en ole lähettänyt, joita minä en ole julistanut. Jos minä olisin heidät lähettänyt, he puhuisivat minun sanani. Ja kolossalaiskirja luku 2 ja 18 tietysti sanoo, älköön teiltä riistäkö voittopalkintoanne kukaan, joka on mieltynyt nöyryyteen ja enkelien palvelemiseen ja pöyhkeilyyn näystään ja on lihallisen mielensä turhaan paisuttama. Eli ihminen, joka höpöttelee näystä, ei etsi Jumalan valtakuntaa, vaan omaa valtakuntaansa. Ja tämä jae on totta heti kättelyssä kaikkien naisten kohdalla, jotka pyrkivät päästä saarnaajan virkaan. Jumala ei kutsu naisia saarnaajan virkaan, hän kutsuu naisia muihin asioihin seurakunnassa palvelemaan ja opettamaan tietysti lapsiaan ja kannustamaan toisia naisia hyviin tekoihin ja jumalisuuteen raamatullisessa naiseudessa, mutta hän ei kutsu heitä auktoritatiiviseen opettamiseen Jumalan seurakunnassa. Ja samalla tavalla myös Jumala ei kutsu miehiä, jotka eivät täytä vaatimuksia. Ja minkäänlaisiin karismaattisiin ilmiöihin vetoaminen ei yksinkertaisesti toimi. Jumala ei koskaan mene ristiriitaan sanansa kanssa, etkä sinä ole siihen poikkeus. Minä en ole siihen poikkeus. Kukaan meistä ei ole siihen poikkeus. Ja toinen tämmöinen väärä syy on jääräpäinen individualismi. Hebrealaiskirja luku 5 ja 4 puhuu siitä, kuin kukaan ei ota papin tehtävää, ylipapin tehtävää itsellensä, vaan jopa Jeesukselle Jumala antoi sen. Ja ensimmäinen Timoteuskirja luku 5 ja 22 yhdessä luvun 4 ja 14 ja toinen Timoteuskirja luku 1 ja 6 puhuvat käsien päälle panemisesta, että sillä on merkitystä, että sen kautta tulee esille se, että kukaan ei tule saarnaajaksi yksin, vaan on toisia, jotka siunaavat. On toisia laillisesti kutsuttuja miehiä, jotka laillisesti kutsuvat sitten toiset miehet. Kätten päälle paneminen on myös hebrealaiskirjan luvun 6 mukaan uskon alkeita. Jokaisen kristityn tulisi tietää, että on äärimmäisen merkityksellistä se, että kun kädet pannaan jonkun miehen päälle. Se on, sen jälkeen ei ole muttia, ei ole vastaväitteitä. Tällainen henkilö on erotettu Jumalan sanan julistamiseen. Ja nyt ollaan vakavalla paikalla. Ollaan vakavalla paikalla, erityisesti hän on, koska hän tulee käymään tuomion, suuremman tuomion opettajat käyvät. Ja myös kuulijat, koska he joutuvat jatkuvasti todistamaan, että tässä on Jumalan sanaa julistetaan oikein. Eli ne, jotka on laittanut kädet päälle ja näin poispäin. Sen takia Paavali varoittaa Timoteusta, että älä laita liian nopeasti kenenkään päälle käsiin. Monethan olettaa, että he voivat lähteä kristilliseen hengelliseen työhön vain koska siltä tuntuu. Eikä silloin välitetä sanan asettamista rajoista. Ja moni seurakunta itse asiassa ruoskii tätä ongelmaa järjestämällä tämmöisiä niin sanottuja 2 viikon kestoisia evankeliointiaktioita, lähetysmatkoja, aivan samalla standardilla kuin vaikka, että pystytkö ilmoittautumaan kesäleirillä. Tiedän tämän, koska itse kääntymättömänä pakanana 16-vuotiaana, joka kyllä hengailin seurakunnassa, niin minut hyväksyttiin tämmöiselle lähetysmatkalle. Ilman, että minua edes haastateltiin tai mitään. Äidin soitto riitti siihen. Tietysti olen kiitollinen kaikesta hyvästä, mitä sillä matkalla tapahtuu, mutta se ei poista sitä, että minun ei olisi pitänyt koskaan päästä sellaiseen. Ja varsinkaan päästään mikrofonin äärelle kertomaan todistuksia ja näin poispäin. Ja se ei ollut hyväksi. Ja se luo semmoisen kuvan ihmisille, että niin kuin evankelistan rooli esimerkiksi on jollain tavalla yhtään erilainen kuin paimenen. Evankelistat on yksinkertaisesti ordinoituja miehiä,
jotka on lähetetty istuttamaan seurakuntaa sinne, missä ei ole seurakuntaa. Eli he ei ole mitään niin kuin, niin sanottu, he voisivat olla paimenia, jos he olisivat paikallisseurakunnassa. Sitä on olla evankelistan virassa. Tietysti kaikki kristityt on kutsuttu evankelioimaan, mutta evankelista on eri asia. Kaikki eivät ole evankelistoja. Lähetystyöntekijät ovat evankelistoja. Roomalaiskirje 10 ja 2, sillä minä todistan heistä, että heillä on kiivaus Jumalan puolesta, mutta ei taidon mukaan. Eli on tärkeää ymmärtää, että kristillinen työ ei ole turistimatkailua, 2 viikon kestoisia juttuja. Se on Jumalan asettama ies, joka kestää koko elämän. Hän asettaa ieksen, ei ihminen, vaan hän voi ottaa sen pois. Ensimmäinen Timoteuskirje luku 3:6-7. Älköön hän olko äsken kääntynyt, ettei hän paisuisi ja joutuisi perkeleen tuomion alaiseksi. Ja häneltä tulee myös olla hyvä todistus ulkopuolella olevilta, ettei hän joutuisi häväistyksen alaiseksi eikä perkeleen paulaan. Tunne tai tämmöinen niin kuin, halu saarnaamiseen ja tähän kutsusta, tähän virkaan tehtävään, paimenen virkaan, joka on tietysti muutakin kuin saarnaamista, mutta se on pääosin sitä. Siinä tulee tuoda esille, se tulee tuoda esille seurakunnan paimenille, jotta he voivat alkaa varustamaan ja koettelemaan. Saarnaamista, paimenen työtä tai lähetystyötä ei tule aloittaa normaaleissa olosuhteissa koskaan vailla tilivelvollisuutta, kun siihen on mahdollisuus. Liian moni on tuhoutunut, langennut ja tuonut häpeää Kristuksen nimelle. Ja paikallisseurakunta on ihan oikeasti oleellista ja välttämätöntä. Ja tässä asiayhteydessä sitten selviää, onko kyse vain ohimenevästä innostuksesta vai Jumalan asettamasta iäksestä ja kutsusta, koska se on ihan hyvä tuoda heti, kun on halu esille, mutta sitten katsotaan vaikka vuoden päästä, onko se halu vielä siellä vai oliko se vähän niin kuin uusi harrastus tai tämmöinen, mikä on. Se on tärkeä tuoda esille omalle, myös omalle tunnolle. Älköön hän olko äsken kääntynyt. 3. tämmöinen väärä syy hakeutua tähän tehtävään on paimenen tehtävän vaativuuden aliarviointi. Ja itse uskon, että jokainen Jumalan kutsuma pastori on tietyssä tasossa ollut varsin naivi, aliarvioinut, ehkä romantisoinut jopa sitä ajattelua, mitä se on. Ainakin itse tunnustan sen. Mutta aika pian uskon, että Jumala kaikki kutsumansa miehet tekee 2 Korintolaiskirjeen heille hyvin rakkaaksi ja kotoisaksi. Esimerkiksi John MacArthur sanoi ihan viimeisen 5 vuoden aikana muistaakseni, että 2 Korintolaiskirje on ollut hänelle näinä aikoina lopulla niin kuin se kaikista tärkein ja rakkain. Ja Sinclair Ferguson sanoo kirjassaan Some Pastors and Teachers, että 2 Korintolaiskirjan luvut 3-6 ja 7 alku on niin kuin ydin teksti Uudessa testamentissa, joka jokaisen paimenen tulisi sisäistää. Ja syytähän on se, että näissä 3 luvussa tulee esille se, että ei se ole hauskaa. Se on tietysti myös hyvin kirkasta ja se on kunniakasta, oikein huono sanoa suomeksi, mutta se on niin kuin tosi privileged, you're nearer to glory, paimenen tehtävässä. Sä oot Jumalan sanassa ja sä näet, miten hän rakentaa seurakuntansa ja näin poispäin. Mutta siinä rinnalla on hyvin tämmöisiä syviä ahdistuksia,
joiden kautta sitten Jumalan kirkkaus tulee suuremmin esille. Eli luku 1 ja 6. Jos olemme ahdistuksessa, niin tapahtuu se teille lohdutukseksi ja pelastukseksi. Jos taas saamme lohdutusta, niin tapahtuu sekin teille lohdutukseksi. Ja se vaikuttaa, että te kestätte samat kärsimykset, joita mekin kärsimme, ja toivomme teistä on vahva. Koska me tiedämme, että samoin kuin olette osalliset kärsimyksistä, samoin olette osalliset myöskin lohdutuksesta. Luvussa 4, siellä Paavali sanoo jakeessa 8. Me olemme kaikin tavoin ahdingossa, mutta emme umpikujassa, neuvottomat, mutta emme toivottomat, vainotut, mutta emme hyljätyt, maahan kukistetut, mutta emme tuhotut. Me kuljemme aina kantaan Jeesuksen kuolemaa ruumiissamme, että Jeesuksen elämäkin tulisi meidän ruumiissamme näkyviin. Sillä me, jotka elämme, olemme alati annetut kuolemaan Jeesuksen tähden, että Jeesuksen elämäkin tulisi kuolevaisessa lihassamme näkyviin. Ja luvussa 6. Kaikessa me osoittaudumme, ja 4, Jumalan palvelijoiksi, suuressa kärsivällisyydessä, vaivoissa, hädissä, ahdistuksissa, ruoskittaessa, vankeudessa, meteleissä, vaivannäöissä, valvomisissa, paastoissa, puhtaudessa, tiedossa, pitkämielisyydessä, ystävällisyydessä, pyhässä hengessä, vilpittömässä, rakkaudessa, totuuden sanassa, Jumalan voimassa, vanhurskauden sota-aseet oikeassa kädessä ja vasemmassa, kunniassa ja häpeässä, pahassa maineessa ja hyvässä, villitsijöinä ja kuitenkin totta puhuvina, tuntemattomina ja kuitenkin hyvin tunnettuina, kuolemaisillamme ja katsomme elämme kuritettuina emmekä kuitenkaan tapettuina, murheellisina, mutta aina iloisina, köyhinä, mutta kuitenkin monia rikkaiksi tekevinä, mitään omistamatta, mutta kuitenkin omistaen kaiken. Suumme on auennut puhumaan teille, korintolaiset, sydämemme on avartunut. Ei ole teillä ahdasta meidän sydämessämme, mutta ahdas on teidän oma sydämenne. Paljon vaikeuksia, paljon surua, paljon petosta, paljon ongelmia, paljon kiittämättömyyttä, paljon anteeksi antamattomuutta virheitäsi ja muita kohtaan. Mutta samaan aikaan Jumalan läsnäolo, rohkaisu ja Pyhän Hengen antama lohtu. Siitä on kyse paimenen työssä. Ja tässä uskon, että tähän liittyy hyvin paljon myös se, miksi näissä paimenen ja diakonin vaatimuksissa Paavali asettaa myös vaimojen vaatimukset. Koska vaikka sinä voisit olla valmis paimenen työhön, sinun vaimo voi diskvalifioida sinut, jos hän ei pysty olemaan rinnalla, jos hän ei pysty kestämään hyvin niin kuin ikäviä asioita, jotka kohdistuu niin kuin hänen miehensä tai näin poispäin, niin se voi tulla tietysti sille, että se on vastuutonta lähteä semmoiseen tehtävään. Eli jos olet sinkkumies ja näin, niin ole hyvin tarkka siitä, kenen kanssa menet naimisiin. Kutsu seurakuntatyöhön. Ei ole jotain sellaista, mitä nähdään jossain megakirkoissa tai harhaoppisissa seurakunnissa, niin kuin Hillsongissa ja muualla, missä vaan niin kuin mies ja hänen vaimonsa vaan loistaa ja on staroja ja näin poispäin. Se ei ole sitä. Ja näiden valossa objektiivisen ja subjektiivisen täytyy syleillä toisiaan, kun puhutaan kutsusta saarnaamiseen. On olemassa siis objektiivinen Jumalan sana, joka asettaa objektiiviset rajat, ja sitten subjektiivinen, eli kaitselmus ja halu ja kyky ja näin poispäin. Apostolien teot 20 ja 28. Ottakaa siis itsestänne vaaria kaikesta laumasta, johon Pyhä Henki on teidät pannut kaitsijoiksi paimentamaan Herran seurakuntaa, jonka hän omalla verellänsä on itselleen ansainnut. Eli Pyhä Henki todellisesti, objektiivisesti asettaa tietyt miehet paimeniksi, mutta hän tekee tämän ulkoisen vahvistuksen kautta. Ihmisten tulee voida todeta, että sinä olet kykenevä opettamaan ja että elämäsi heijastaa kristillistä esimerkillisyyttä.
Ja tämän tähden esimerkiksi Westminsterin kokous antoi yleiseksi ohjeeksi, ettei miehen tulisi astua esimerkiksi paimenen virkaan ennen 24 vuoden ikää, jotta hän voisi tehdä opintonsa. Eli tässä nähdään tämä sen ajan, että juuri siihen aikaan tyylin se maisterin tutkinto oli valmiina, tai Bachelor of Divinity ja jotain muuta vastaavaa, joka on varustanut siihen tehtävään. Ja siinä on myös ollut semmoinen kohtuullisen sopiva aika ilmoittaa halusta ja sitten sen opintojen aikana tietysti katsoa ja koetella. Mutta tämä suositusikä myös kertoo siitä, että yleisenä totuutena läpi historian on todettu, että Jumala kutsuu miehiä tehtävään varsin nuoressa iässä ja että vanhemmassa iässä kutsu on poikkeuksellista, vaan yleensä teini-iässä tulee halu, kiinnostus herää, että tähän minä tahdon, kutsuukohan Jumala minua tähän. Eli tässä on ensimmäinen luento ja jatketaan toisessa luennossa vielä samalla aiheella, katsotaan Spurgeonin kolmea sääntöä.